No niin. Mitäs me tänään leikitään? Me jatketaan siitä, mihin me Varmaan vuosi. Vuosi Voi olla puolitoista puolitoista sitten. tai puoli. Niin. Golfia jatketaan. Moottori on tehty välissä ja sitten on vähän tullut lisää osia ostettua. Ja nyt tosiaan puretaan Golfista moottori irti, että saadaan sitten sitä uutta konetta sinne paikalle ja päästään sitä vähän katsoa, kun se sinne mahtuu. Ja ehkä niin näistä uusista osista yksi isoimpia uusia osia, mitä on tullut ostettua, niin löytyy tuolta. Eli siellä on 2001 Audi S3 taka-akseli kaikkinensa. Ja löytyi sille ihan hyvä, että oli mun mielestä se myyjä puhui, että joku 60 000 ajettu. Toi on kyllä hyvän näköinen. Ja toi näyttää oikeasti siltä. Ja se puhui, että se oli 2008 tai jotain tuotu jostain ulkomailta se auto ja purettu ja sillä ei ollut tarvetta tälle taka-akselle, se ei varastoon. Ja nyt se sen myi, niin se tuli ostettua. Ja tuossa tosiaan välissä selviteltiin, laitettiin, onko se Hollannissa se Dutchbuildi? No. Joo, jossain siellä. No, Dutchbuildille laitettiin viestiä, kun se myy noita kolmoskuorisen taka-akseleita 4Motionille modattuna, että jos sillä löytyisi noita tukivarsia, se tuntuu olevan niin kuin iso ongelma näissä. Että jos se olisi sittenkin mennyt sillä kolmoskuorisen taka-akselilla ja tehnyt ton Haldeksi perän, mutta kun ne tukivarret on tonnin ja se taka-akseli on toisen tonni, ja sitten kun ne tukivarsia kuitenkin jossain kohdin hajoaa tai muuta, niin ei viittisi välttämättä sillä. Mietittiin 3D-skannausta, ei saatu ikinä 3D-skannausta, vaikka vähän niin kuin lupailikin siihen malliin. Niin sitten löytyi toi akseli ja otettiin se ja nyt päästään sitten vähän leikkeilemään takapäätä jossain kohdin. Joo, se Dutchbuildi ja totesi, että nämä on nyt liian sekaisin tähän touhuun, että parempi nostaa itsekin kädet pystyyn. Jep, joo, kun me ilmoitettiin silleen, että voidaan tehdä muutama satsi noita. Ja kun se 3D-skannaa, niin tehdään muutama satsi sitten custom tukivarsia sitten sinne takaosaan. Mä veikkaan, että niillä olisi muillekin ollut tarvetta, mutta ei saatu skannattuna, niin mennään sitten tällä skaalalla. Ja toi on nyt kuitenkin alusta geometrialtaan parempi. Niin, tuohon Kasialla ratkaisun saa kuitenkin jo tukivarsia ja kaikkea muuta ihan suoraan kuin pin ja OK. Jep. Ja oliko tää 4 senttiä per puoli leveämpi? 4 tai 3, mutta ei tuu sopimaan ihan suoraan. Ei sovi ihan suoraan, että täytyy vähän leventää takaa ja auton perästähän laikataan kaikki pois. Että se menee siinä. Mut tänään tosiaan koneen irroitusta luvassa, Pat ja Matt tyylillä. Joo, se. Mutta eiköhän me se jos ei ihan kauheasti tarvi rikkoa, niin se on jo ihan plussaa jo. Niin. Eiköhän se sieltä, ei tommosessa vanhassa nyt 30 vuotta tuolla ollut kaikki kiinni, niin mikä vois mennä vihkoon. Niin. Ja mä tossa kesäloman alussa kuitenkin purin sieltä keula jo pois ja suurimman osan sähköhommista pois, että ihan hirveästi ei pitäisi enää olla irrotettu. Niin, ei siellä varmaan jotain korimaita ja ohjaustehosti jutut varmaan unohtuu kuitenkin irrottaa ja niin. Mitä näitä nyt perusjuttuja. Kyllä. Mut hyvä, jatketaan sillä ja katsotaan mitä videota on tullessa. Yes. Mitä sä teet? Laitan ne grillin sytytystyökalua pois. Surkeata. Elämä on. Joo. No, tässä näkyy tää mahdollinen päiväepisodi. Niin, riippuu jaksamistasosta. Niin. Tässä on nyt haettu motivaatio taas. Puoli vuotta. Vuosi. No ei silloin. Koska me se moottori kasattiin. Eihän siitä käynyt, mutta ei ole mitään videokuvattu. No ei. Se vaan tehtiin. Ja se motivaatio, 2 päivässä kasattiin moottori valmiiksi. Niin. Imusarja puuttuu, suuttimet puuttuu. No, johtosarja yllättäen puuttuu, kun kannattaa olla autossa kiinni. Teknologia ei ole teknologia vielä. Ei. Mitäs muuta meillä puuttuu siitä? Ei se moottorista. Pakosarja loppuu. Niin, pakosarja on tehty se V-bändi kiinni. Niin. V-bändi on ostettu. Sitten kun saadaan se pötkylä tonne, niin Katsotaan miten se mahtuu paikalleen. Moottori on niinku ihan hyvä malli, mutta se oli vuosi sitten kasattu. Vähän yli vuosi sitten. jep. Sitten tuli vähän Sitten tuli kaiken näköistä. No, nythän sä voit kertoa mitä Niin. kaiken näköistä. Tässä oli nopeat pikku muuttujia. Niin, eli no, sähän erosit. Joo, no, mutta siitä on yli vuosi. Niin, no mä erosin. Siitä on vähän alle vuosi. Jep. Joo. Sitten kämppä oli puoliksi mulla ja Exällä.
Sitten piti vähän myydä asioita. Ei oo Bemaria enää. Siinä oli pitkään Passatti. Passattiahan on näkynyt kanavallakin. Sillä mä ajelin siinä. Mitähän mä ajoin sillä? Yli puoli vuotta töihin. Joo, aika lailla. Niin. Näillä 50 000 kilometriä vuoteen, niin tommosella VR6 Passatilla pitää näitä 10 litran keskikulutukseen, niin sekin kävi vähän lompakon päälle. Mutta kun piti saada lainoja pois, no sit sai tarpeeksi pois, niin sitten ostettiin kämpästä puolet. Nyt se on kokonaan oma, yksin mun. Ei ole enää muita siinä. Ja heti kun sai kämpä, niin Passatti myyntiin ja sitten tuli tommonen sähköpolestaari vatkaan hommattua tohon. On kuitenkin perivorimaan se. Niin, siellä on isoa jarrua ja muuta, mutta se on se sähköautohan se silti on. Voisit avaa tunnelisikkuna ja huutaa siellä se blaa, blaa. Ja tähän se... Gay! Niin, just se. Se on ihmeinen, kun avaa se ove ja istuu sinne, niin kuuluu jostain. Ei vaan, halpahan tuolla ajaa. Maksaa saman 2000 kilometriä ajaa tuolla kuin Passatilla 100 kilometriä. Säästää niin vähän rahaa. Se on kyllä. Mut joo, sitten kesäloma-alussa mä purin tän keulan tästä pois ja valmistelin ton moottorin siihen malliin, että voitais ottaa sitä irti. Sitten mä lähdin mökille kesälomaviettoon. Siinähän se kesä sit meni. Veneillessä ja mökkeillessä. Niin, nyt sitten päätettiin, että tullaan irrottelemaan sitä ja katsotaan mitä ehditään. Meillä on tuolla Kamarossa savustumassa porsaanlapaa. Sitä oli vähän vaille 4 kiloa. Jotain sitä luokkaa. Voidaan illalla vetää lapaa. Niin, kyllä. On riittävästi lapanvetoa. Niin se on siellä savustumassa. Tehdään tätä sen aikaa kun ehditään ennen kuin se on valmista se liha. Ja sitten mennään vetää itsemme kipeäksi siitä nyhtöpossusta. On muuten meinaa sitten hyvää tommonen savustettu possu. On kyllä. Eiköhän tää ollut tässä. Lähdetään kahville. Joo, hyvä idea. Olo on vähän semmoinen. Täällä on tää mun aerosealikin vielä, minkä sä palautit hallille. Ai niin. Se on laitettu siihen valmiiksi, kun mä ottaisin sen mukaan, mutta näin mä muistan. Täytyy nappaa sen nyt mukaan, et se ei uno. Tai sit antaa olla tossa. Niin. Siellä on myös 5 puolaa. Tehdäänkin VR Vitanen. Sahataan tosta yksi pöttyreikä. Niinku silleen kun Jaguari teki sen V6. Niin, et siellä on se sylinteri on edelleen, mutta siellä oli kannessa ei joku. Jep. On kyllä säälittävän pienet nää jarrulelit, nää vakiot. Oo. Tänne jäi sopit. Se on vaan kun se on toi 12-kanttinen, niin... Aivan. Toisella puolella on normi. Sinne oli vaihtu tarvike. Vähän mulla on avainta sit tommoseen. Niin. No niin. Tähän lähti hyvin liikkeelle. Oikein on norma. No mutta eipä sillä nyt sinänsä väliin, me voidaan ottaa se vetari vaan sieltä sisäpäästä nyt. Niin. Antaa sen olla. Sekin on totta. Piu! Sitten kräks! Pyöreä. En meinaa ihan hirveästi yllättyisi. Niin. Sitten voi käytävä rälläkäymässä kaikki poikki. Hui! Vedikö pyöreäksi? Kyllähän se pyörää. Tyyli. Se on sitten rälläkkä homma. Kiva kun on näitä näin uusia autoja harrastaa, niin aina puhtaita nämä paikat. Ihan oma syy. Niin. No ei mua kukaan varattanut. Niin. Vaikka. Sekä muuta tehnyt kuin älä aloita autoharrastamista. Polestaari haluaa osallistua, kun ovet aukeaa menee kiinni koko ajan. Jep. Tai auto vissiin herää. Joku relä jokaisia naksuja. Joo. Ja kännykkä taskus, kun se toimii avaimena. Niin
Se on silleen, hei, ollaan on lähellä. Joo, mä en tiedä montako kymmentä kertaa sekin keskustelu käytiin, että pitäisikö lähteä rakentamaan tämmöistä. Ei kannata. Ihan tyhmää. Ja mitä mä mietin? Mulla oli Lexuksen LS400, ne oli yksi mitä mä mietin siinä. Niin. Sitten oli Pemareet mulle ei oikein ollut. Ne karkas hintaluokastaan silloin. Joo. Tämmöstä mä mietin, että mä entisöisin. No nyt se on ihan entinen. Nyt se on ihan entinen. No siinä kori nyt vielä alkuperäistä. Niin, vielä. Kerroksä mitä me ollaan mietitty noihin paneeleihin? Et halua Ei. Mä alkaa ahdistaa ajatus jo niin paljon. Niin. Mut sulla oli se joku tuttu, tai puolituttu tai tiesit henkilön tyyppinen asia. Joo. Joka pystyisi tekemään muotia. Sais noin kuituosat. Joo, se on tuolta driftinkin puolelta toi Max Sutinen. Joo. Tekee paljon kuitujuttuja. Sais noin takaovet kuituseksi, sais nää kuituseksi. No en mä tiedä, nää on vähän silleen, että saako sit mitään hyötyä, että nää kuiduttais. No leveämmät niistä ainakin saa, jos ei muuta. Niin. Ja niitähän, noit loksuja nyt saa niinku kaupallisestikin. Niin saa. Mut se oli se, mikä löytyi sieltä jostain Puolasta vai mistä se oli. Sitten löytyi aika huonoja arvosteluja. Niin, no joo, se oli kyllä. Sillähän löytyi takaluukkua ja sillä löytyi no etuloksut. Mut kun pitää tilata, sitoutua tilaamaan ja maksaa, jonka jälkeen se ilmoittaa sulle postikulut. Joka voi tommosessa tuotteessa olla aika paljon. Jostain Puolastakin vähän ankea lähteä hakemaan. Ja sit kun niiden laatu on semmonen, että kun ne on tehty johonkin rallikäyttöön, niin ne on vähän sinne päin. Ja sit kun olisi kiva, että se olisi niinku jollain tasolla niinku ok näköinenkin. Sitten noita takaovia ei saa mistään. Sitten voisi samalla tehdä tuota kattoluokusta muoti. Tehdä kuitu semmosia. Sehän voisi tehdä sullekin. Niin, no siitä on jo se 3D-malli mulla on olemassa. Niin kuin sulle oli se. Se on revision tekin Mikkosen silloin niin laserilla skannassa kattoluukuja. Joo. Katsotaan saadaanko siitä 3D-printti joskus. Eikö sitä ole yritettykin? Oo. Vähän hankalan kokoinen kalikka tulostaan, niin pitäisi tehdä muutamassa osassa. Jep. Tulostimessahan koko riittäisi, mutta tulee se tuki, se romahtaa se rakennelma. Niin, se on. Lisää työkaluja. Se onneksi se voi tunkea aika lähelle naamaa ja se ei ole vielä niinku semmonen, että silmänvalkuaiset näkyy. Niin. Tai silmänvalkuaiset verisuonet siis. Siinä on ongelma se, että naama näkyy. Se tuli se äsken, oli kyllä niin loppu täällä. Kyllä jännä, mä en tiedä miten VR6 tai VR6 niin auton moottori ylipäätänsä on voinut vuotaa öljyä. Joo, se on kyllä harvinaista. Joo. Että katson miltä lihat näyttää. Jos suostuu yhdistämään. Sisäinen 61 asti. Mitä elitistä pelleillä? Toi on kätevä. Toi on vaan toi miittari vähän semmonen, että se näillä vähän yhteysongelmaa ja muuta. Niin se ei kuitenkaan ihan halvimmasta päästä ole. Ei. Toi on joku... Mulla ei ole sitä plussaa, toi on se ihan perusmalli. Toi oli mun mielestä aikanaan joku 100 luokkaa. Sitten niinku kalliin. Toi on nyt niinku lihalämpömittariksi aika arvokas. Niin, siis siihen nähdään yksikusinen rosterikeppi. Niin. Sitten kun mä haluaisin sen, missä on 3 niitsiä yhdessä blokissa. Niin mun mielestä oliko se 300? Sinne ei tule niin paljon osallennusta. Nytkin meillä on 3 lihaa siellä ja 1 mittari. Niin. Nyt jos tääkin pyörähtää, niin mä haen motivaatio seuraavan vuoden.
Ei tarvitse. Mä niin toivon, että se olisi pyörähtänyt. Tässä olisi vaan se ongelma, kun tämä moottori on myyty. Tämähän on niinku jo 2 kuukautta sitten, vai mitä? 3 kuukautta sitten puhuttiin niistä kaupoista. Niin. Onneksi ostajallakaan ei ole mikään kiirus. Koitin myydä pakettina. Kiinnostuneita oli paljon. Rahaa vaan ei ollut. Rahaa ei ollut tai muuta. Vaimolta ei ollut lupaa tai... Yes, vuoden tauko. Kokeilet ne kaikki ja sitten vedetään rälläkällä ne poikki, mitkä ei. Tää on melkoinen taustaselostus. Imitoi vaan Ryobi. Ryobi. Joo. Eli yksi lähti. Jees. Ryobihan on niinku kaikkien mielestä ihan paska. Eikö se ole aina Makita ja Devaltti? Eikö Devaltti ei ole vissiin? Devaltti on vähän semmonen tuntematon vyöhyke itselle. Jenkkilässä sitä käytetään paljon. Niin. Ymmärtääkseni ihan ok laittaa. No kun on Ryobitkin, et vaan sitä halvinta paskaa, niin se on ihan... Huomaako sen, kuinka motivaatio niin valuu pikkuhiljaa? Se menee tonne, valuu perseet tonne kaivoon. Niin, ilman kun se kuuluu tonne litinä. Jatkuva lorena siellä. Mutta en mä tiedä, eikö toi mahut tulee... Kyllä mahutan nostaa se pois, jos ottaa... Mahutan nostaa se pois, jos otetaan vaan ulkopäät pois. Sitten on paljon helpompi, jos vaan rälläköidään, jos ne sais niinku kone on irti. On kyllä ihan sit munapää homma nostaa vetareiden kanssa. Niin. Notkea nuori mies. Oh. Sitten mitä sieltä jostain mun suojalasia. No mennään se tossa. Ei oo nyt. Se yleensä ei ollut tänään. Mikä se toinen juttu tässä Hei, mä löysin. No. Pahvilaatikon päällä. Hyvä. Täällä vähän kun ulkona sataa, niin tämmönen niinku kosteahko ilma. Olis nyt tommonen ostaa mieluummin. Nissan! On. Nissan! Godzilla! Vaikka ei toi mikään Godzilla ja se on pirkka paskamuovi ämpäri. Kyllä mulle tommonen R35 kelpaisi. No, talviautoksi korkeintaan. En laittais paitteeksi. Enää ulos. Kokeilen nyt alkuun katsoa vaikka ikkunasta. Täällä puolella ei ollut ikkunoita, niin et voi nähdä ulos. Heti parani, kiitos. Joo, niin mä sanoin. Tuo on ammattilaisvihjeet. Tuossa nyt niinku 40 minuuttia materiaalia ja sä oot saanut yhden pultin auki. Tämän takia mä tykkään näistä hommista. Kyllä. Saitko ekan poikki? Ei oo vielä. No pitkähän voisi olla ihan kiva, mutta... No joo, periaatteessa. Siitä tulisi varmaan aika paljon huomattavasti mukavampaa siitä rälläköinnistä, jos olisi kuulonsuojaimet ja pitkähihainen. No pitkähihainen auttaisi joo. Ja kuulonsuojaimet. No se ei oo niin kova ääni. On se. Uusi yritys. Pitäisikö mulla ottaa ne Ota ne kuulonsuojaimet. Minulla on vain yksi kuulo. Ei ole monta kuuloa. Sekin on hyvin valikoiva. Ja loput jää ymmärtämättä. Niin. Mihinkähän se meni? Joku paita savus. Mä en tiedä mihin se meni se.
Pultti. Hyvä. No, eikä se jostain löydy. Jos se olisi paidan sisällä, niin kyllä sä olisit se huomannut. Mä veikkaan kanssa. Alkas semmonen breakdance tuolla autolla, ettei vähän aikaa nähty. Oliko siinä kaikki? No niin. Siinä oli kaikki siltä puolella. No niin. Vähän on tossa niinku... Ei tossa näy varmaan mitään sit. Oikea silmä. No ei. Jotain meni sinne lasin väliin, mutta ei se päässyt silmään asti. Ei kyllä näkynyt. Mäkään en nähnyt. Eiku? Niin. Mut ihan hyvällä prosentilla. 50-50. 10 sormea tallella ja sitten iloisesti toiselle puolelle. Jee. Teekö pitää teletapit sanoa? Uudestaan! Mistäs me tonne päästään? Täysin sun ongelma. Mitä? Täysin sun ongelma. Ei me päästä mistään. No niin. Kauankohan mun menisi hinkuttaa toi vetari poikki? Kokeillaan. Eihän me sillä mitään tehdä. Mä uskon. Ja niitä saa, jos joku haluaa tekniikkasvapin, niin niitä saa sitten kaupasta halvalla. Niin, takallilla. Niin. Mut mitä noilla? En mä tiedä, onko se fiksuin vaihtoehto. Ai, Antaa mennä vaan. Se hetki kun motivaatio loppu. Mitä? Se hetki kun moti loppu. Adie vetari lähtee. Niin. Mukava nähdä, kun insinööri tekee töitä. Joskus näinkin. Mä en tiedä, onko tää kovin oikein tehty, vedetään vetaria poikki, että saa Tarkoitus on saada vetoakseli pois. Niin. Ja vetoakseli, mille ei enää tehdä mitään. Niin. Ja kohta varmaan joku tulee kertoa sit internetissä, että noin niin kuin maailman harvinaisimmat vetoakselit. Joo. Sit voi olla silleen... Niin. Telmoor. Se meni helpommin poikki kuin mä luulin. Oliks Ontto? Ei. Joo. Umpi. Umpinainen. Vai onko tää nyt niinku, kun eletään tätä aikaa, niin se ei ole umpinainen, vaan se on niinku umpihenkilö. Wow! Vähän kun tuijotat vielä tiukemmista, niin ehkä se putoo sieltä. Ei se pitäisi tulla ylöspäin. Mikä? Moottori. Ahaa. Mitä se- Sille motivaatio. No se on hyvä. Koko! Ei ollut paikalla. Nyt kun tässä katsellessa muistin, että täällä on tää niinku huippulaadukas alustasarja, niin sekin täytyy uusia sit kuitenkin. Ei sulla oli se joku jommeli siellä. Joo. Oli niin hyvä, että kiristi yläpää, niin se katkesi se. Niiskari yläpää. Tää on poikki täältä. Siellähän on se kuusiokolo, niin sitä pitäisi pitää kiinni. Ja sitten kun kiristi, niin se napsahti vaan sit kuusiokoloon niin alkupäästä poikki. Ostakaa jommia. Jommi on hyvä. Ja tää oli vielä niin kiireellä tää mutteri, että se niin meni näin. Joo. Yes. No mut sai matalaksi. Sai, joo. Ja saa pikkupoilta peukkuja silloin ekana kesänä, kun oli jenkkiparkit, leveät vanteet ja matala. Mitään, ja äänekäs putki. Niin. Mitään muuta sille ei ollut tehty. Mutta eikö se ole se nykyaikainen rakentelu? Oh. Siellä on kaikki skidit ollut silleen about tästä kuvakulmasta. Wow! Yes, kyllä. Olisi pitänyt vielä joku
mainostaa, että Stake 1.1++. Vaikka. Ei voinut, kun ei ollut vapaa-virtaus ilmaisuus. Eikö se ole tässä koneessa se Stake 1? Oo. Mikä on Stake 2? Pakoputki. Se oli tehty. Tää oli niinku Stake... 1.5. Niin. Mä en nyt... Toi on muuten oikeesti harvinainen. Tuli mieleen näistä toi ilmanputsari Kotella. Kaikista PR-kultaisista on heivattukin Kläden jätelavalla. Niin no. Pitää saada se nuorisofiltteri tonne imemään sitä kaikki lämmintä ilmaa. Harmi, että toi auto ei ollut siinä tuossa ilmansaadetin kotelossa kiinni silloin, kun on heitetty jätelavalle. No! Mä olen varma, että tässä oli jossain semmoinen magneettipeline, mihin mä oon näitä laittanut. Ei se iso, on pienempi. Tossa on yksi, mutta mulla on jossain, missä on ne muutkin ruudut. No, ei sitten. Onko tossa? Ei siinä ole muuta ruuduja. Turvaa. Mäkään haluais näitä kaikki käsilleni. Kiva velli. Näkyy kunnon Ryöbin mainosvideo. Aina kun kaikki on sitä. Niin. Saa sponssaa. Ei haittaisi yhtään. Olisitko ottanut hanskat? Onneksi on hyvät hihat mihin pyyhkii. Tossa on käsienpesuainetta siis. Ei juo pesuainetta siinä. Otan kyllä nyt tämän pois, mulla meinaa tulla niinku lämmin. Onko se vaan tämä? Mielestäni tää ruskea oli muistaakseni toi oli muistaakseni ilmastointiin liittyvä anturi. Sitä ei oo, jos ei oo ilmastointia. Onko se nelipinninen? Oh. Multifunkia-anturi. Meneekö tää tonne liittimelle? Menee. Tuolla on tuo ilmastoinnin rele. Normaalisti sitä ei ole nyt paikalla. Sitten se menee... Joo, ilmastoinnin kompressorille menee tää toinen. Katsoin kai, että se menee tuohon latuun. Mitä? Thanks, babe. Mikä se oli? Johtojen kiinnike, semmonen muovinen. Nyt lähti aika vauhikkaasti. Se oli vittumainen. Jäähän tää äänestää. 1 pilkku. Kiinnostaa mikä tää on. Menee tonne siihen. Laturi herät. Jees. Mä oon siitä jotenkin vähän hullua, että mä melkein ootan sitä, että pääsee sitä johtosarjaa tekemään. Sähköinsi.
hyvä muistaa, kun näitä tämmöisiä metallisia päitä käyttää, niin täytyy olla tämän vanteen kanssa varovainen, ettei siihen tule vahingossa jälkiä. Et kun laitetaan se tänne väliin, niin ei silleen niin kuin vahingossa heilutella. Onko tässä kohtaa hyvä muistuttaa siitä vetoakselista, mikä on vielä siellä? No sä pääsit tosta etukautta kyllä kampeessa sen pois sieltä. Mikä on laatikossa kiinni vielä? Niin on. Mut menee tosta. Eikö se me lähdetään tota nostaa, niin se kuitenkin siinä kohtaa liikahtaa sen verran, että mehän saadaan se kammettua paremmin siinä kohtaa ehkä poiskin. Mä kyllä mahun tuonne auton alle sit, kun tää on pyörillään. Niin. Ja nyt kun se on pyörillään, niin tai sit kun sen saa pyörilleen, niin siitä voi tulla vielä ongelma, mutta menee nyt tonne autolle, kääntää rattiin jompaa kumpaa suuntaan, että se saadaan vähän. Joo. Aikaisemmissa videoissa on sisusta ollut ne pois, mutta katto vielä ollut eikä. Niin takakontti on myyty. Ja takaluukku. Sisustajan unelma. Vai ulostajan. Niin. Sinne jää kojelauta alkuperäistä. Niin. Ja siihenkin tulee reijät, kun tulee noin kaaret. Tää sano mitään. Se on kaikki pultit auki. Tuliko ATF syliin? Melkein. Onko se nyt käännetty kokonaan? Kun lopetin siinä kohtaa, kun kuului se Rupes mielessä loiskuun, et sillä että nyt. Mulla oli tommonen samanlainen fiilis, mutta sit sä tulit saatana hakkaa muovea. Herätys! Ei saa valittaa, saa pulleparkkia. Saa silti valittaa. Saadaan vetää huppari päälle ja vielä vähän rölläköillä. Motivaatio on kyllä sitä luokkaa, että tekis täälläkin minne tavata vetaripoikia. No miksi te vedä? Mä en jaksa. No, sä voit siellä ähistää ja änkyttää sen kanssa. Tai sit vetää vaan kerralla se poikki. Niin. Tää on hieno tää kolmoskorisen ilmaston jo pihassa. Tämmönen. Teknologia. Oh. Sitten kun toi menee poikki, niin sitten ei enää toimi ilmastointi. Tai mistäkö tiedä. No niin, siinä on tommonen peltisulake. Joo. Mä ostin uutta kompuraa ja muuta siihen mun aikaisempaan tämmöiseen silloin kun oli kortin saanut, kun ilmastointi toiminut, niin sit sinne ei sulake mennyt. Oliko värtti? Oli siis kun se sai toimia. Ne sehän on pirun tehokas se ilmastointi. Vanha kun R12 myrkky siellä. Niin. Coca-Cola ja Ryöbyn mainosvideo. Niin. Nyt saisi vielä avattua Ryöpillä. Niin. Mut silliä tällä ei mainosta. Tää on paska tää moottorissa. Tänne. No sitten viime vuonna se uutena eikä oo käynyt kunnolla kertaa. Joo. Vähemmästäkin sekoa, kun näiden vanhojen volkkareiden kanssa pelaa. Insinööri kun joutuu fyysiseen työhön ja vielä vanhoja paskoja rassaamaan. Niin.
Siellä on jossain on se virkasetti. Haralläkään. Se keltainen. Olensokeus. Voi olla myös täällä. Onkin. ...30 vuoden alustamurut suussa. Jep. Historiaa. Sitten kun ei osaa pitää suutansa kiinni vaan se... Joo. Se monttu auki. Se tunne, kun ei vaan enää kiinnosta vanhat kalikat. Ja sit se on kuitenkin, kun niitä aloit jollekin ääliöille myymään jossain torissa, niin... Ja kun mun mielestä noita saa uutena niin kuin jollain muutamalla kympillä, niin näitä on niin lähteä myymään. Ja sit saat 2 viikkoa tinkiä jostain 5 osasta, että joo, se pitäisi maksaa postit ja viedä mielellään se sille ja asentaakin. Vähän niin kuin se kattoverhoilu. Mä mietin, että mä myisin sitä, vaikka se oli tosi hyvä kuntoinen. Niin kuin ikäiseksi ja todella hyvä kuntoinen. Sitten siitä yksi kyseli, mä katsoin mitä niistä pyydetään. Pyysin sitten huomattavasti alle sen, mitä ainakin ne ovokot ja muut niistä pyytää. Se osti sen sillä, tuli hakee ja sitten tulee perässä viesti, että tää on halki parista kohtaa. Sellainen pieni halkeama 30 vuotta vanhassa pahvissa. Niin kun se runnosen vie sinne autoon. Niin. Yksi niistä tuli, kun mä irrotin sitä. Mä ajattelin, että se nyt on varmaan ihan perus, että siinä on ainakin yhdestä kohtaa vähän halki. Kun se on se sisäpuolinen pahvi, että se näkyy, ei siinä ulos näy mitään eikä se vaikuta siihen kiinni pysyvyyteen. Niin. Ja sitten totta kai, kun siellä on 30 vuotta ollut paikallaan noin kaukokahvat, niin niiden ympäristöhän on halkeillut. Jep. Ja sitten, että tää nyt ei ollut ihan semmonen. No ei ollut uusi. Uuden saa, niitä saa jälkituotantona 400 €. Huokee. Niin. Toi maksaa nyt vissiin 80. Ja me hoitiin tulee eka ite irrottaa. Niin. Jos saanut vielä halvemmalta silloin. Ja täällä on poria, kun huuvaa porasi. Tuolla on taas tommonen setti. Vähän parempaa terää. Meni hermo noihin puuilon teriin. Ne on kyllä. En sano. Tuutko hakee? En tuu. Fuck. Blö. Mä en välttämättä haluisi tätä joka paikkaan. Mä takkaan tuota paperia. Mä lasken tehdään tohon sinne matto tohon maahan. Ja... Eiks tossa ollut öljyimeytys? Oli muuten. Se Asia. on pakkaa, sit vaan avaa vaan. Pakin päällä on toi vastareaalitsi. Mattokatko. Nyt torpa kiinni. Tulee hyvä kappu. Ja tulee takana. Nyt sitä pitää sitten maistaa. Että... Ei ollut hyvä kakku. Ei ollut. Miten toi puhaskin kohta matosta voi maistua noin pahalle? Ei ollut hyvä kokki. Ei ollut hyvä kokki. Paraniskohan tää jostainkin savustas? Kuulostaa ihan aasilta. Nyt näyttikin vähän. Tää on aina yhtä kivaa. Se oli vähän sama tos, mikähän päivä se oli. Toissapäivänä me pelasin Kippomanin kanssa Helldiversiin, niin Niin.
No en edes paljon kerennyt aukoa päätä, niin sun kanssa on aina niin helvetin kiva pelaa, kun sä oot ihan mulkku. Mulla on ollut ikävä tätä. Sä oot ihan täysin perseestä. Sekin on taito, että osaa olla tolleen mulkku, mutta ei niinku liian mulkku. Silleen niinku... Niin. Tiedätkö? Ei semmonen liikaa ihoa alle menevä, mutta semmonen koko ajan vähän niinku paskaa heittävä. Ei niinku potki kivillä, mutta semmosia kevyt diksläppäjä. Vähän niinku olisi joku höyryveturi, että sinne jos liikaa heität niitä hiiliä, niin sitten tulee liian lämmin, vaan sellainen sopivasti. Tämä asia taas syrjään tästä. Takaa se itse asiassa vaan säyttäisi pihalla. No mihinkä tämmönen menisi ja mihin sä menisit tätä? Yksi tyyppi oli jo kiinnostunut. Sitten on puita vasta. Se on kun nää harvemmin muutenkaan säilyy pihalla nää tämmöset auto-osat. Niin, mut liittimet on kiinni. No se on ihan totta. Katsotaan toi veneen potkuri tänne. Robel. Täällä on mun hieno 3D-kuvasta, mä kannan. Teknologia. Wow. Vähän niinku se Exan yksi kaveri, joka oli vähän yksinkertaisempi, niin se meni vessaan. Mikä on ihan perus valkoinen vessa, ei mitään spessua. No. Wow. Ovi meni lukkoon ja sieltä kuului se wow. Se on ollut siellä ihan wow. Wow. Hyi. Jarrutaksä vai työnnäksä? Ei tehnyt mitään. No, kun mä vähän yritin työntää. Joo. Mä luulen, että tää tila on ihan riittävä. Pitääköhän noin jarruttaa mulla, että koska sinne heittää No, heittää tuohon etupyöreen taakkeen jonkun kalika. Se lähtee lentoon. Eiks mulla mitään kalikoita oikeesti täällä? Mörkky, mutta mä selitin sen tässä. Pitäisikö meidän tehdä lihakatsaus? Aika hyvä tuoksu. Voidaan olla taas silleen wow. Täällä on meidän iltaruoka. Oho, toi on vähän käpristynyt. Wow. Aika hyvältä näyttää. Joo. Silläkin on asia. Oh. Ei tuu tota kunnan parkkia, kun siinä on toi vesi tossa, mutta ei se ehkä tässä pullepurkissa ole niin väliäkään. Niin. Niin, ne kalikat. Wow. Kyllä siis sen verran jarrut oli päällä, että varmaan yksi palikkakin riittää. Voit mennä seisoo siihen auton takia. Mä keskityin vaan laittaa noita ja pikkuhiljaa prosessoit mitä sä sanoit. Pikkuhiljaa. Wow. Oi, paska. Ei sulla ikään ole. Ottaako siellä jokukin? Joo, toi aski ottaa tonnekin. Koitapa saat se räikättyä sitä räikkäämällä. No niin. Riittikö toi vai? Voi olla. Saat sä käännettyä sitä etureunaa vähän tänne päin? Näin. Niin. Polkaiseks sä vähän sitä ilmastoinnin kulkea siinä? Ja näin. No näin.
Nyt se on vihdoin irti. Jees. Vain vuosi odotettu. Laitan littipeukun. Joo. No mut ehkä tää oli tässä tää sekoilu. Tää oli tässä. Tunkataan toi läjä johonkin. Joo. Tai laitetaan se tonne säilöön takas. Siinähän on hyvä säilytyspaikka. Ihan kuin olisi tehty sillä. Jep. Miksi mun tulee tästä, niin kun katsoo tätä touhua, niin mun rupeaa soimaan päässä semmonen tydy. Joo, siinä lähtee päät ja määt tulelle. Ei vaan, ihan hyvinhän tää. Vähän oijottiin mutkia leikkelemällä, mutta No. helpompaa silloin. Tämmöisessä. Näitä välillä tulee. Niin. No mutta, oliko loppukommentteja? Ei varmaan. Koitetaan saada videoita jatkossa enemmän toivottavasti. Älkääkä ryhtykö tämmöiseen. Ja älkää. Tää ei ole hyvää touhua. Mutta katsellaan tästä eteenpäin ja kiitoksia kaikille kattelusta ja pistäkää tilaukseen, niin lyödään vähän enemmän videoita jatkossa taas esille. Kiitos.